Hyvää juhannusta! Noniin. Kippis! Pitää puhaltaa kappaa. Kippis! Eluttaa jotain kumaa. Kaikki rikkoutuvasti täällä tutoriin. Joo, noi pullot. Mistä alkaa tulko alla? Hei, onko paprika vielä? Mä voin ottaa rikki. Meneekö ne ihan? Lähti jo. Miten päädyitte Muonioon? Sannu, kokki. Joo, kokki-ihminen. Porkkanaa, paprikaa, herkkusieniä, makkarana ja... Mikäs siellä kolisi? Mikäs? Olemme nyt tuolla Valkokankaalla. Tää on niin tunteellista. Tää on ikinä ollut näin hyvässä paikassa. Tää on paskin sieni, minkä mä kuorin. Tää ei kerran mun kuorin ajatus. Mä tulen pistä tautu. Ai lonkerosiansa. Joo. Kippis. Pitää puhaltaa. Kippis. Tosi hyvä idea mulla, kun mäkin mukaan nää robottikädet. Tässä kuvaamme robottikäden toimintaperiaatteita. Eli robottikäsien avulla pidämme grillin tasapainossa. kaikki on täällä paremmin täällä Valkokankaalla. Niin kuin täältä luonnostakin näemme, että oi sielläkin rakennus. Mutta täällä pelkkää vuorta. Mahtavaa. Okei, joo. Käytä mä ollut tässä. Tää on reissu ollut tässä. Lähdetpä kotiin. Lähdetpä kotiin. Vieraileva kuvaaja Valkokankaalla tänään. Tänään.